Niin Matin Lauri pyyhkäisee ohi ja sitten toisinpäin, kun Matin Lauri on hetken viihtynyt siellä, niin Keskisalo menee kärkeen. Ja molemmilla on näin ollen ollut näyttöä kaverille siitä, että kyllä täältä löytyy vielä energiaa, voimaa ja kintuissa vauhtia. Mutta nyt lähtee Matin Lauri. Nyt lähtee hetkessä, tulee 10 metriä ja kyllä se mestaruus ratkesi siihen. Leikkaukseni olisi hävinnyt. Joo. Eli kannattaa odottaa illan lottoarvontaa sinunkin sitten, jos siinä olisi parempi onni, koska siinä ei veikata, siinä vain arvaillaan. Keskisalo on antanut periksi. Ja Jari Matin Lauri ottaa jatkoa viime vuoden mestaruudelle, joka tuli pitkällä matkalla. Nyt tulee 4 kilometrin matkalla selvällä kirivoitolla mestaruus ja Jukka Keskisalo joutuu tyytymään kakkostilaan. Siinä on antautunut merkki jo selvä ja ei siinä ollut vastaan pyristelemistä sitten, kun Matin Laurin kirivaihe lähti. Eli hän mestari toisena, Jukka Keskisalo, ja 11.27 voittoaika. Keskisalo siis kakkonen ja sitten Kotila ankarassa kamppailussa kolmostilasta ja siinä on vastassa hänellä nyt sitten Tuomo Lehtinen nimenomaan, mutta Kotila on päättänyt tämän kuitata ja ottaa pronssimitalin. Tuomo Lehtinen tulee sitten neljäntenä, Jussi Utreinen viidentenä, eli täydentää hyvää 12 kilometrin suoritustaan, mestaruus ja viides tila, ja sitten tulee Francis Kirva kuudentena, eli hän tänään saalilla toinen ja kuudes. Ja sitten tulee Juha Helsteen seuraavana, ja hänen takanaan ilmeisesti tulee Jan-Erik Salo. Ja anteeksi, 69 tulee siinä välissä, eli Mikko Virta, ja sitten tulee 26, eli tämä Juha Pirkola. Sitten vasta tuli Jan-Erik Salo, hänen hahmonsa on niin pitkä, että sen takia näin hänet aikaisemmin. Sitten tulee Juha Kukkamo Salon jälkeen maaliin, ja sen jälkeen tulee 89, ja hän on Eemeli Saarelma, Asikkalan Raikas. Ja 41 tulee myöskin maaliin Tino Taneli Tanttu, Rauman urheilija, ja 80, joka tulee seuraavana, on Petteri Kuorikoski, Alavuuden urheilija. Sää kirkastui, mutta niin kirkastui Jarin kohdalta tuo SM-mitali kultaiseksi. Se oli melkoinen taistelu. Joo, kyllä se oli, että Jukka pisti pelin tosi jännäksi. Ja etukäteenkin ajatellen, mä tiesin, että Jukka varmaankin on se tämän päivän kovin kilpakumppani, ja se myös sitten oli. Kun Jukka sai sinut kiinni, niin tuliko johon pelko siitä, että meneekö vielä mestaruuskin? No, mä tietoisesti siinä annoin Jukan saada itteni kiinni ja sitten ajattelin, että lopussa katsotaan tänään, että kumpi on kumpi. Eli se oli pelkkää taktiikkaa? Sitäkin, mutta ei siinä kyllä hirveästi jäänyt varaa, että taistelu oli todella kova. Kerropa Jari hiukan sitten ohjelmasta se tästä eteenpäin. Taitaa olla sitten leiri edessä. Joo, torstaina suuntaan tuonne Sveitsin St. Moritziin 3,5 viikkoa ja sieltä sitten Turkuun kympille ja ratakausi käyntiin sieltä. Ja sitten kesällä katsotaan tuloksia. Kiitoksia. Ei muuta kuin tulokset nyt sitten tästä kilpailusta. Eli mestari Jari Matin Lauri, Jukka Keskisalo hyvä kakkonen tänään, Marko Kotila pronssilla, Tuomo Lehtinen neljäs, Jussi Utreinen viides, Francis Kirva kuudes, Juha Helsteen, Mikko Virta. Ei kovin suuria yllätyksiä, Kari. Ei kovin suuria yllätyksiä, kyllä aika aikalle. Toi ehkä Pirkikola, Kalvien tarvon 9, niin se oli jonkunnäköinen yllätys. Sanotaanko meikin tähän loppuun sitten, että kohti kirkkaampia säitä ja ratakilpailuja toivottavasti tulee ja varmasti tulee hyvä kilpailussa. Miesten 12 kilometriä on kerännyt tänä vuonna 49 osanottajaa kamppailuun tämän lajin Suomen mestaruudesta. Itse oikeutettu suosikki mestariksi on viime vuoden voittaja Jussi Utriainen, Lahden Ahkera, jonka kilpailunumero on viime vuotisen sijoituksen mukainen, eli 1. Kovimmat haastajat löytyvät varmasti myöskin viime vuoden tuloslistan perusteella. Viime vuonna 2. maaliin ehti Francis Kirva, joka on Jussi Utriaisen seuratoveri, eli edustaa hänkin Lahden Ahkeraa. Kilpailu käydään 2 kilometrin lenkillä, joten miehet kiertävät sen tässä kilpailussa 6 kertaa ennen kuin urakka on suoritettu loppuun asti. Olosuhteet ovat loppukevään säätyyppiä parhaimmillaan, eli lämpötila on noin 10-11 asteessa. Paikoitellen aukeilla paikoilla melko navakka tuuli. Varmasti jossain määrin häiritsee kilpailijoita, tai saattaa olla, että joku peräti pitää siitä, että sellainen raikas tuuli pääsee puhaltamaan virkistävästi rankan kilpailun aikana. Tällä hetkellä johtopaikkaa pitää numero 45 Tuomo Lehtinen, Turun Urheiluliitto, joka yleensä maastokisoissa ja myöskin kauden aikana ratakisoissa kuuluu maamme parhaimmistoon. Ja monen asiantuntijan veikkauksissa nimenomaan Tuomo Lehtinen saattaisi olla jopa Jussi Utriaisen kovin uhkaaja kamppailussa mestaruudesta.
Utriainen näkyy siinä kuvaruudun vasemmassa kulmassa numero 1 rinnassaan ja hänen vieressään juoksee seurakaveri Francis Kirva. Viime kauden mitalisteista kaksi on paikalla, eli Jussi Utriainen ja Francis Kirva. Sen sijaan viime vuoden kolmonen Turo Inkiläinen ei lähtenyt tähän kilpailuun mukaan, mutta se tuskin kovin paljon askarruttaa näitä juoksijoita, jotka tässä ensimmäisen kierroksen aikana hakevat alkuasetelmia varmasti vieläkin rankempaan koitokseen, kunhan kilpailu ehtii jonkun matkaa eteenpäin. Miehillähän on tänään ohjelmassa myöskin toinen kilpailu, eli 4 kilometrin lyhyempi kilpailu, ja se on osaltaan ehkä hieman verottanut kilpailijakaartia tähän pidemmän matkan kisaan. Ja muutenkin tietysti, kuten hyvin tiedämme, viime vuosien aikana juoksuinnostus ei välttämättä ainakaan tällä huipputasolla ole ihan yhtä laajaa kuin aikaisempina vuosina. Viimeksi kun Porvoossa kilpailtiin maastojuoksun mestaruuksista 29 vuotta sitten, osanottajia oli yhteensä 1162. Tänä vuonna osanottajamäärä menee hieman päälle 500, joten se on vajassa 30 vuodessa puolittunut, mutta kuitenkin juoksijoita riittää joka sarjaan ihan kiitettävän paljon. Alkumatkalla tämä ykköspaikka näyttää vaihtuvan aika usein. Tällä hetkellä kärkipaikan on ottanut Simo Vanna, Helsingin kisaveikot, joka vuosi sitten sijoittui Liedossa juostuissa kisoissa 4. Hänen rinnallaan taivaltaa edelleenkin mielellään johtopaikalla viihtyvä Tuomo Lehtinen, Turun Urheiluliitto, kilpailu numero 45. Ja koska sen verran hajontaa tässä ryhmässä on, niin voisi olettaa, että alkuun on lähdetty pitämään ihan tarpeeksi hyvää vauhtia, jotta tämä karsinta alkaa jo heti ensimmäisellä kierroksella, eli hitaimmat pudotetaan tylysti pois kyydistä jo ensimmäisen 2 kilometrin aikana. Vannas, Tuomo Lehtinen ovat vuorotelleet tähän asti ykköspaikalla, mutta ilmeisesti siellä on sen verran paljon vetohaluja myöskin muilla kilpailijoilla, että saadaan tuuletusta jatkossakin ykköspaikalla. 2, 4, 6, 8 juoksijaa jo irti muista, ja ykköspaikkaa pitää Petteri Muukkonen, Shundeo IF, kilpailu numero 36. Hän on näitä maamme kärkisuunnistajia, ja samasta seurasta löytyy muuten muitakin kärkiryhmän tavoittelijoita, joiden varsinainen urheilumuoto on nimenomaan suunnistus. Morten Boström numero 32 ja numero 33 Jani Lakanen. Kaikki edustavat seuraa nimeltä Shundeo IF ja kaikki tosiaan mainioita suunnistajia. Vastamäen jälkeen kärkipaikalla 32 Morten Boström, vieressä Petteri Muukkonen. Sitten hieman eloa tässä kärkiryhmässä jatkuvasti. Sijoitukset hieman muuttuvat ja jollekin kilpailijalle tämä alkuvauhti on jo ollut sen verran rankkaa, että tässä kohdassa 1,5 kilometrin jälkeen eroa ensimmäisestä viimeiseen alkaa olla jo mitattavissa noin melkein 200 metrissä. Aavistuksen verran ilma on muuttunut aamupäivän aikana. Tällä hetkellä tulee jonkun verran vettä taivaalta, mutta sehän kuuluu oikeastaan kyllä maastojuoksun olemukseen. Yleensähän muualla Euroopassa maastojuoksu on ihan puhdas talvilaji. Talvi tosin muissa Euroopan maissa ei välttämättä ole yhtä ankara kuin Suomessa, mutta aika usein maastokisoja käydään todella mutaisissa, vaikeissa olosuhteissa. Tällä kertaa päästään kuitenkin aika kelvollisissa puitteissa käymään nämä kilpailut läpi. 2 kilometriä on taittunut ja ennakkosuosikit pysyvät ainakin vielä tässä vaiheessa kärkipaikoilla ja ovat aika rankalla vauhdinpidolla pudottamassa muut pois kyydistä. Ilmeisesti suunnistajien tiivis läsnäolo kärkiryhmässä sai varsinaiset maastojuoksijat sitten jo
toisen kierroksen puolivälissä lisäämään hieman vauhtia. Eli näin on kolmikko lähtenyt karku teille. Ainakin tässä vaiheessa näyttää siltä, että Francis Kirva, Tuomo Lehtinen ja Jussi Utriainen yrittävät väkisin pudottaa muut vauhdistaan. Simo Vannas tulee tällä hetkellä neljäntenä. Hän on jäänyt kärkikolmikosta noin 10-15 metriä ja hänen takanaan viidentenä juoksee Morten Boström. Tällä kaudellahan on juostu jo yksi mestaruus. Ei tosin maastossa, vaan se mestaruuskilpailu käytiin maantiejuoksussa, eli puolimaratonilla se juostiin Oulussa huhtikuussa. Silloin Jussi Utriainen kukisti Tuomo Lehtisen melkein puolella minuutilla. Jukka Keskisalo oli silloin kolmas ja Francis Kirva neljäs. Ja Keskisalohan keskittyy näissä kisoissa nimenomaan lyhyempään maastojuoksumatkaan. Mutta toinen kierros jo kertoo siitä, että kova kolmikko kärjessä yrittää vimmatusti irti Jussi Utriainen, Francis Kirva ja Tuomo Lehtinen. Kolmas kierros on pian täyttymässä, eli puolet kisasta on käyty ja kärkikolmikko erkanee edelleen kauemmas muista haastajista. Kärkipaikalla on viihtynyt viime hetket Jussi Utriainen, jonka suuri haave menestyminen maailmanmestaruuskisojen maratonilla vuosi sitten kariutui. Tämän vuoden suuresta haaveesta ei vielä puhuta, mutta nyt sitten kärkipaikan on ottanut jälleen Tuomo Lehtinen, Turun Urheiluliitto, jolla on melko laaja juoksuskaala. Tuonne 500 metrin ennätys on 3.47.01. 3000 sileä on 8.00.02. Kymppi on taittunut hieman päälle 29 minuutin. Maraton hieman alle 2.20 ja esteet parhaimmillaan 8.35. Jussi Utriainen kaverina ja kolmantena kärkiryhmässä edelleenkin Francis Kirva. Seuraavana tulee sitten tässä numero 32 Morten Boström. Ja hänen seuranaan on numero 47 Juha Helsteen Turun Veikot. Mutta niihin paikkoihin on kärkikolmikosta matkaa jo parikymmentä sekuntia, joten ensimmäisen 6 kilometrin matkalla on kyllä ollut sen verran hyvä vauhdinpito kärkikolmikon ansiosta, että kovin herkästi ei näiltä taaimilta paikoilta välttämättä päästä mitalitaisteluun enää mukaan. Eli kolmen kopla on irti. Ja sitten taaempana käydään tietysti vielä aika ankaraa kamppailua myöskin hyvistä sijoituksista, koska pitää muistaa myöskin se, että paitsi henkilökohtainen menestys, niin myöskin joukkuekilpailu on tärkeä osa maastojuoksutapahtumaa. Kärkikolmikko edelleenkin hyvin yhdessä. Siinä on välillä ollut pientä ratkaisun makua, mutta hyvin pian sen jälkeen on ryhmä tiivistynyt, joten edelleenkin Tuomo Lehtinen numero 45, Jussi Utriainen numero 1, Francis Kirva numero 2 kilvoittelevat tämän 12 kilometrin matkan Suomen mestaruudesta. Etumatka seuraaviin on kasvanut tasaisesti. Sijoilla 4 ja 5 ovat vuorotelleet Morten Boström ja Juha Helsteen, mutta tämä kaksikko on jo puolen minuutin päässä kärkikolmikosta ja sitten Helsteen Boström kaksikosta on vastaavasti 5-6, ehkä jo 10 sekuntia seuraavaan kolmikkoon ja siinä taivaltavat Jaakko Kero numero 5 ja sitten vielä Jani Lakanen numero 33 ja Petteri Muukkonen numero 36. Mutta kaikki viittaa edelleenkin siihen, että kärkikolmikon kesken ratkaistaan tämän matkan Suomen mestaruus, mutta mikäli täältä hieman taaempaa päästään mukaan kärkikamppailuun, niin kaikki ovat tietysti tervetulleita taistelemaan tämän matkan Suomen mestaruudesta. Siinä siis Juha Helsteen ja hänen takanaan Morten Boström. Ja sitten parikymmentä metriä ja seuraavassa kolmikossa juoksevat Jaakko Kero, Jani Lakanen ja Petteri Muukkonen. Mutta kärjessä tapahtuu samaan aikaan, eli Jussi Utriainen tekee pientä irtiottoa ja tämä voisi nyt olla sellainen ratkaisun paikka, että mikäli Francis Kirva ja Tuomo Lehtinen eivät heti pysty vastaamaan, niin Jussi Utriainen ratkaisee tämän kilpailun edukseen viimeistä edellisellä kierroksella, ainakin Tuomon kohdalla. Askel käy hieman raskaaksi. Sama pätee myöskin Francis Kirvaan. Ja hetkessä viime vuoden mestari Jussi Utriainen, Lahden ahkera, näyttää ratkaiseen myöskin tämän vuoden maastomestaruuden pitkällä matkalla. Mutta tästä tilanteesta on tietysti vielä ehkä ennenaikaista vetää se johtopäätös, että hän on tämän vuoden mestari. Matkaa maaliin on kuitenkin vielä koko viimeinen kierros ja osa tätä viidettä kierrosta ennen kuin koko urakka on loppu. Mutta sen verran hyvävoimaisen näköistä Utriaisen meno tällä hetkellä on, että ainakin nyt juuri tässä kohdassa on helppo ennustaa, että hän uusii
viimevuotisen mestaruutensa tämän vuoden maastokisoissa. Etumatka kirvaan on jo 6,70 metriä. Tuomo Lehtinen on jäänyt kirvasta melkein saman verran. Yllättävän kevyesti siis Utriainen irtosi kahdesta haastajasta. Ja näin parin viikon takainen tiejuoksun Suomen mestaruus näyttää saavan jatkoa maastokilpailuissa. Oulussa siis huhtikuun lopussa Utriainen voitti puolimaratonin Suomen mestaruuden. Silloin pahin haastaja Tuomo Lehtinen hävisi 29 sekuntia. Ja nyt kilpailussa kakkosena oleva Francis Kirva sijoittui silloin neljänneksi. Väliin mahtui vielä Jukka Keskisalo, joka täällä keskittyy lyhyempään maastojuoksumatkaan. Tuomo Lehtisen takana tuleva kilpailija on jäänyt jo kierroksella, eli hän ei ole tässä mitalikamppailussa mukana. Hänet ohitettiin juuri kierroksella numero 11, Arto Dahlgren, Espoon Tapiot. Utriainen vähitellen saapumassa kierroksen täyttymisen jälkeen maalialueelle selkeässä johdossa. Kirva yhtä varmana kakkosena ja Tuomo Lehtinen sinnittelee parinkymmenen metrin päässä Kirvasta kilpailun kolmantena. Erittäin hyvä vauhtista etenemistä nähdään kilpailun viimeisen kierroksen alkaessa. Jussi Utriainen venyttää edelleen etumatkaa kakkosen olevaan Francis Kirvaan. Tällä hetkellä voisi arvioida miesten välisen eron noin 100 metriksi, saattaa olla hieman ylikin. Ja melkein saman verran on Francis Kirvasta kolmantena juoksevaan Tuomo Lehtiseen. Mutta Lehtisenkin asema on melko turvattu, koska seuraava juoksija tulee hänestä noin parin sadan metrin päässä. Ja neljäntenä taivaltaa edelleenkin Juha Helsteen melko uupuneen oloisena. Mutta hän on taas puolestaan pudottanut Morten Boströmin omasta kyydistään, joten näin Juha Helsteen on juoksemassa kohti hyvää sijoitusta. Jälleen kerran viime vuonna Helsteen oli lyhyemmällä matkalla 7. 2 vuotta sitten Lapualla pitkällä matkalla. Tällä hetkellä neljäntenä oleva Helsteen sijoittui 2. Morten Boström edelleen 5. Ja seuraavilla sijoilla tullaan mitä ilmeisimmin tutussa järjestyksessä, eli Jaakko Kero olisi seuraavana tulossa paikalle ja hänen takanaan Siuntion kaksikko Jani Lakanen ja Petteri Muukkonen. Siinä Helsteen, hänen takanaan Boström, sitten Jaakko Kero, Jani Lakanen ja Petteri Muukkonen. Se on järjestys sijoilla 4 ylöspäin, mutta kärjessä rintanumeronsa mukaisesti viime vuoden mestari Jussi Utriainen Lahden Ahkerra. Lahtihan on osoittanut viime vuosina juoksuvoimaansa paitsi maastojuoksussa myöskin ratajuoksussa ja ainakin tämän kauden maastomestaruuskilpailut näyttävät edelleenkin viittaavan siihen, että Lahden Ahkerran juoksijoiden talviharjoittelu on sujunut mallikelpoisesti. Ainakin tämän pitkän matkan 2 vahvaa ennakkosuosikkia vahvistavat seuran kovaa juoksumainetta. Mitään kovin dramaattista tässä 3 kärkijuoksijan asetelmassa ei ole tapahtunut tämän viimeisen kierroksen alkutaipaleella. Erot ovat pysyneet lähes muuttumattomina, koska mitä ilmeisimmin jokainen kilpailija tässä ryhmässä nyt tietää oman paikkansa. Arvojärjestys määräytyi 5. kierroksen jälkimmäisellä puoliskolla silloin, kun Jussi Utriainen karkasi
Kirva pudotti muutamia hetkiä myöhemmin Lehtisen kyydistään. Ja näin tämä asetelma pysyy aika vakaana varmasti loppuun asti. Tässähän ei aikaerolla tietysti ole kovin suurta merkitystä. Maastojuoksussa ei myöskään noterata mitään ennätyksiä tietenkään, koska radat eroavat toisistaan. Tärkeintä on saada juoksujärjestys määrättyä urakan päätteeksi. Ja tässä se tapahtui ilman sen suurempaa dramatiikkaa, vaikka jo heti ensimmäisellä kierroksella nähtiin, että vauhdin pito oli ainakin tämän tason juoksijoille tarpeeksi kovaa. Sen jälkeen kun saatiin seulottua 40 kilpailijaa pois kärkiryhmästä, niin jo pian sen jälkeen saatiin myöskin loput haastajat pudotettua jo toisella kierroksella. Ja näin saatiin ihan selvä seulonta siihen suuntaan, mihin oikeastaan jo ennakkoon saatettiin arvata kisan kehittyvän. Tämä on suunnittelijan liikua sen pois. Vielä vajaa kilometri ennen kuin mestarin urakka on ohi. Ja sopivasti hieman ennen maaliin tuloa myöskin pienoinen vesisade on lakannut ja tällä hetkellä juostaan kerta kaikkiaan mainioissa olosuhteissa ja vettä tuli sitä paitsi sen verran vähän, että se on jo pyyhkiytynyt pois jopa nurmen pinnasta, joten